syksyä. Se oli Kanerva syystonttu siinä meidän keittiön pöytää ilahduttamassa. Ja se olisi kuule kympin kasino täällä näin. No. Olisi mukavan kimmeltävä, kun vaan nämä hienot, hienot pilvenpiirtäjät vaan näkyisi. Täällä on tuommoinen jännästi painettu. Ja siellä se hymyilee meitä. Kyllä se talo voittaa aina. Huijarin hymy. Mitäs jos nämä valkoiset viikset? Niin joo, vielä lipevämpi. Joo, no siellä olisi kuule 500 000 kympin kasinossa päävoittona jaossa. Mm-hmm. Mitäs muita voittoja siellä on tänään tarjolla? Sitten tippuu 10 000 seuraava, niitäkin 3. Joo, no, kyllä sekin kelpaisi. Joo, mutta aika iso hyppi. Otan mä ton tonninkin. Joo. 500 mä en kyllä enää vaivaudu talosta ulos. Mm-hmm. Pauttiralla joka 3 pitäisi olla voitto. Joo. Ja tässä on myös tämä pokeripelikin sitten, että jos Ventti vie, niin pokeri tuo. Yeah, sure. Aletaanko me raaputtelemaan. Ja tänään raaputtelu koko kolikkona, kun on kympin kasino, niin täällä on 10 penniä. Tuommoinen kupari rahaa ja se on vuodelta 1922. Siellä on Suomen leijona. Se on 102 vuotta vanha kolikko. Semmoinen kolikko se. Ja tässä on 3 peliä. Ensin on Ventti, sitten on pokeri ja 3 samaa summaa ja aloitetaan Ventillä, eli jakajan käsi sieltä auki 16. Ruustiinsa joo. Tämä nyt ei mene ihan blackjackin säännöllä, että pitää olla 21 tai parempi kuin jakajalla. Miten se meni? Vielä ei. Toivoakaan. Vähän huonolta näyttää. 15 jäi yhden päähän. 100 siellä. 4, juu, 15 siinäkin, 40 ja voittokertoimena olisi ollut 1. Mähän sanoin, että pokeri tuo, jos Ventti vie. Täällä on näitä pokerikäsiä sitten, kuningasväri suorana saa päävoiton. Ja siihen kosahti se voitto, mutta tästä ei tainnut tulla mitään. Ei, mutta tämä olisi ollut, ollut jännä raaputtaa näin, sillä ja sitten Janelle oppi tunti, että näin mennään. No sitten mennään. Katsotaan, miten se sen. No joo. Mustaa se sieltä tarjoaa, mutta ei samaa maata. Nyt loppu sekin. Ai niin kuin tässä ei ole edes tavallista suoraan. Ne on vähän tommosia nuo maat, mitä siellä halutaan meidän saa. Joo. Tai siis ei saa. Ei mitään. Ja sitten siellä on vielä viimeisenä 3 samaa summaa. 500, hyvin alkaa. Oikein hyvin alkaa. Ja euromerkkejä ei enää ole, että lisäarvonta on aina. Niin pitäisi tässä on paremmat mahkut voittaa. Mm-hmm. 40 €. Oi, 20. Se 20. Sieltä Timangin alta tulee 40 kanssa. Jännästi vinossa tollain noihin muihin nähden tuo summa. Antaa ymmärtää, mutta ei ymmärrä antaa. Ja tämä ei nyt sitten antanut, mutta jos massisalkku aukeaa meille. Euroja tai dollareita. Niin, kummatkin vaan käy. Kyllä me sitten mieluummin kyllä niitä euroja vaihdetaan. Tänään kurssin. Voiko olla, olisi mukavampi niin olla niitä euroja? Ehkäpä näin. Niitä on 3 kappaletta, 20 000 päävoittoja. Arvohinta oli se 2 € tässä lohdutusarvossa. Ja minun ratsi on numerot. 9 lähdetään hakemaan. 21, se olisi tullut se päävoiton. Joo, sieltä saadaan tiisattua vähän. Se ei anna mitään. 20. Joo. 17, hyvä numero, ja olisikin tuonut päävoiton, mutta ei tänään. Kumpi se ensin? Aina tämä minun puolella. Ai joo. Oho, 4. Se on tuon. Kato, lohdutusarmo tuo lohdutusvoiton. Onko pieni voitto vai vähän mukavempi? No, se 2 €. Älä nyt manaa.
Niin, se tiesi mitä sä halusit, niin sitten se antoi sen. Siitäkö se on kiinni? Etkö halunnut? Kyllä. Sun vika, ettei saatu puolta. Se on sillä hetkellä, kun se tulee sieltä esiin. Niin se on se, mitä sä toivot. Ai jaa, niin toimiiko se niin? Niin se menee. Toimiiko se niin? Kommentoika. Kommentoika. Ole. Joo, okei. Okay. No, ehkä meillä perjantaina olisi parempi onni, kun pelataan jotain pelejä tuolla. Mm-hmm. Ja ensi keskiviikkona raaputellaan taas. Joo, pahviarpojen parissa. Yes. Ei muuta kuin mukavaa alkanutta syksyn jatkoa. Mukavaa loppuviikkoa. Toivoo. Parin päivän päästä. Toivoo tonttu. Moi! Moi moi!